Oikein hyvää torstai-iltaa vaan kaikille. Mun nimi on Niilo Nissinen ja mä olen koulutussuunnittelija Kansallisella sivistysliitolla, eli tuttavallisemmin Kansiolla. Ja lämpimästi tervetuloa tänne tämäniltaiseen vaalirahoituksen tietoiskuun. Meidän on tänään tosiaan tarkoitus vähän sukeltaa tuonne rahan maailmaan, eli katsoa millaisilla ohjeistuksilla oikein sitä rahaa kannattaa ja voi vaaleissa ylipäänsä käyttää, sekä katsoa vähän, että mitä asioita siinä teidän vaalirahoituksessa kannattaa ehdokkaan näkökulmasta oikein huomioida. Meillä on täällä toivottavasti myös langoilla tällä hetkellä myös meidän puolueen kokoomuksen hallintopäällikkö Timo Elo. Kuuleeko Timo? Hiljaista on vielä tässä vaiheessa. No ei mitään, tulette kyllä saamaan Timolta aimo katsauksen sitten tuohon puolueen virallisiin ohjeistuksiin siitä, että miten oikein rahoitusta sitten kannattaa näissä vaaleissa käyttää ja järjestää. Tuollaisena yleisenä ohjeena, että jos ja kun teillä tulee puheenvuoropyyntöjä, niin meillä on varattu sen verran lyhyt aika, että esitetään kysymyksiä ja puheenvuoroja sitten pääasiassa kunkin osuuden jälkeen, ja voitte käyttää joko tuota keskustelu- ja kommenttiosiota, me pyritään vastaamaan siellä esitettyihin kysymyksiin ja huomioihin, tai sitten tuota Teamsin kädennosto-ominaisuutta, jolla sitten pystytte pyytämään puheenvuoroa itsellenne. Näenkin jo, että siellä on Mika Liukko itse asiassa käsi pystyssä. Tervehdys Mika, onko sulla joku käytännön kysymys liittyen tämän illan tilaisuuteen? Joo, oikeastaan, että tuleeko tämä nauhoitettuna? Tai siis saadaanko nauhoitus tästä? Erinomainen kysymys ja hyvä, kun sen kysäisit. Tilaisuus on tallennetaan, eli tallennus on itse asiassa tällä hetkellä juuri meneillään, ja me tullaan laittamaan se tuonne tuttuun paikkaan, eli www.kokoomus.fi/koulutus, jossa on aiempia koulutusmateriaaleja sekä mainostetaan tulevia koulutuksia. Kiitoksia Mika. Ja mä vielä tässä vaiheessa kysäisen, että ei toi Timo Elo satu olemaan langoilla. Mikäli ei, niin ei mitään. Timo saapuu paikalle varmasti tuossa hetkosen kuluttua, niin aloitetaan jo me tämä meidän illan epistola. Ja katsotaan vähän käytännön asioita liittyen tuohon varsinaiseen rahankäyttöön vaaleissa. Varsinainen ja virallinen puolueen ohjeistus tosiaan tulette saamaan sitten tuossa Timon osuudessa, mutta katsotaan tässä vaiheessa vähän, millaisia asioita siinä vaalikampanjassa ja ennen kaikkea siihen liittyvässä rahassa kannattaa oikein huomioida. Eli raha ja vaalit oikein käytännössä. Mikäänhän kun ei ole oikeastaan ilmasta. Mutta lohdutuksen sanana heti ensimmäisenä kuitenkin se, että aikahan on rahaa ja aikaahan löytyy meiltä kaikilta. Joten riippumatta siitä, miten isolla volyymilla oikein aiotte tehdä nämä kuntavaalit, niin jokaiselta teiltä löytyy kuitenkin sitä aikaa. Ja sitä aikaa kannattaa käyttää. Eli nähdä se vaiva, että käy vaikka esitteitä luukuttamassa tai tekee omalla puhelimella somevideon ja niin edelleen. Eli tämmöisiä asioita pystytään tekemään ihan puhtaasti sillä ajalla ja omalla vaivalla. Ja se on se ensimmäinen asia, johon jokaisen kannattaa kiinnittää huomiota. Tuossa sitten mainoksena ihan, että me ollaan Kansion toimesta laadittu tuommoinen kuntavaalien ehdokasopas, ja se löytyy oheisen osoitteen takaa. Ja voitte löytää sen ihan myös, jos menette tuonne www.kokoomus.fi/vaalityö osoitteen taakse, ja sieltä tosiaan löytyy sitten niin lisätietoa ehdokkuuteen liittyen, pystytte muun muassa tähän vaalirahoitukseen liittyvän lyhyen kappaleen lukemaan sieltä. Ja siellä on muun muassa malliesimerkki siitä, mihin kaikkeen vaaleissa pystyy budjetoimaan rahaa. Nyt mä saan itse asiassa puhelimeni viestin, että meillä pitäisi Timo olla paikalla täällä. Kuuleeko Timo ja kuuluuko ääni meille? Kyllä vaan, paikalla olen. Jos teille kuuluu, niin kaikki hyvin. Kyllä kuuluu. Ja mä itse asiassa teen sellaisen vaihdon tässä, että päästetään tuo Timo heti saman tien puheeseen. Mä keskeytän tämän oman esitykseni täältä ja katsotaan sitten, kun Timo antaa meille ajantasaisen tiedon puolueen ohjeistuksesta liittyen vaalirahoitukseen. Ja olkaa tarkkana korvana. Timon osuuden jälkeen varmasti pystytte esittämään myös kysymyksiä, jos ja kun teillä niitä tässä tulee oikein mieleen. Ei mitään, tervetuloa Timo ja ole hyvä, stage is yours. Joo, kiitokset kaikille läsnäolijoille jo etukäteen, että on mahdollisuus kertoa tämän tärkeän asian monessakin mielessä. Mä yritän tuohon jakaa, mulla on pitkät, mä yritän olla tiivis, mulla on kyllä pitkä diaesitys, jos saan tuohon näkyviin.
näkyviin, niin tuossa on niin aika paljon asiaa, niin. Vaalikampanjan rahoituksesta, siinä on tietysti monella tapaa tärkeä asia. On hiljeninkö mun ääni? Ei hiljentynyt, kuuluu ja näkyy jaettu näkymäkin. Joo, hyvin kuuluu ja näkyy. Joo, kuuluu ja näkyy, hyvä. Eli rahoitusasioista, niin tuossa on noin, mitkä mennään tuosta, niin kun, mun mielestä toi alkupää on tärkeämpi, mennään sitten loppuun, jos ehditään. Eli mulla on tarkoitus tässä lyhyesti käydä läpi vaalirahoitussäädöksiä, vähän niiden tulkintoja, avata vähän rahankeräystä. Sitten verotus nyt ei ole kovin olennainen tässä, mutta siitäkin voidaan keskustella. Ja kysymys sitten, onko tukitus tai ei, voi olla monelle ajankohtainen. Ja ilmoitusvelvollisuus sitten vaalien jälkeistä puuhaa, ja sehän ei ole tietysti niin olennaista, mutta siihenkin on hyvä kampanjassa jo ikään kuin varautua. No ihan Timo, lyhyesti. Voitko laittaa sen esitysmooditon sun esityksen? Joo. Vaikuttaisiko nyt hyvältä? Ainakin muuttuu. Se on edelleen tällainen, nyt on hyvä. Hyvä. Niin, se tuli vähän viiveellä. No niin. Eli tuossa olisi nuo osiot, niin mennään nopeasti eteenpäin. No, saa keskeyttää sitten, jos jollakin on jotakin. Mä nyt tässä sitten näen, mutta huudelkaa sitten vaikka väliin sieltä, tai moderoiko Niilo keskustelua, mutta joka tapauksessa niin voi olla kohdallaankin helpompi osin sitten kysyä. Mutta tosiaan ehkä nyt tuosta omaa taustasta pikkusen, että on jokuset vaalit käynyt kuntavaaleissa, ollut ensimmäisen kerran ehdolla itse 1988 ja 8 kautta valtuutettuna. Viimeiset 10 vuotta kohtalu sitten puolueen vaalikampanjoiden johtoryhmässä lähinnä talouspuolelta olemassa. Mutta ehkä niin kuin tähän lainsäädäntöön se olennaisin meriitti, jos nyt ei voi sanoa, että mä olin viimeisen parlamenttisen työryhmän puheenjohtaja, joka istui 2015 ja joka johti sitten joihinkin vaalirahoituslain muutoksiinkin silloin se työryhmä. Nythän istuu puoluesihteeriryhmä tämän asian päällä, mutta 2015 viimeiset muutokset tehty tai esitetty, niin silloin tähän tuli aika hyvin vihkiydyttyä tähän vaalirahoitukseen. Tausta mulla on piirin toiminnanjohtajana nyt sitten ollut kohta 10 vuotta taloudesta vastaavana hallintopäällikkönä. Mulla on taloushallinto ja henkilöstö ja puolueyhtiöt. Anekdoottina on pakko todeta tähän yhteyteen kevennyksenä vaikka sitten, että mä oon sen verran pitkä ollut mukana, että mä oon jopa valitsijamiesvaalissa ehdokkana, kun sellaisia vielä pressavaalissa oli. Ja tosiaan 28 vuotta on Joensuussa ollut kaupunginvaltuutettu, että jonkun verran on tätä, ja kunnallisjärjestön puheenjohtaja, 1/4-vuotiskauden valtuustoryhmän puheenjohtajana pääneuvottelijana, että nämä kuntapolitiikka on silleen tuttua, tämä nyt vaan taustaksi, että en ole niin kuin pelkästään puoluetoimiston virkailija tässä mielessä, että tässä on ihan niin kuin käytännön kokemusta myös näistä asioista. Mutta sitten mä tiivistin sen puolueen linja, oikeastaan on helppo tiivistää tähän yhteen diaan. Me kannatetaan avointa ja läpinäkyvää rahoitusta. Me tehdään kaikki meidän rahoitusjärjestelyt by the book. Ei veivata, ei etsitä harmaita alueita, ei niin kuin mietitä, että kuinka voidaan kiertää säännöksiä, vaan toimitaan näiden sääntöjen mukaan. Ja kerrotaan avoimesti, mistä rahoitusta saadaan, mikäli ilmoitusvelvollisuus ylittyy. Ja kannatetaan siis avoimuutta ja läpinäkyvyyttä. Ja tätä edellytetään myös meidän ehdokkailta ja puolueyhdistyksiltä. Mulle aikoinaan piirin toiminnanjohtajana oli silloin piirin puheenjohtajana Heikki Niemelän, joka on nykyään kuntatakauksen toimitusjohtajana, niin hän sanoi, että häntä ei kiinnosta, miten rahoitusta hoidat, mutta Helsingin Sanomien etusivutesti on sellainen, mikä kannattaa aina muistaa, että onko kaikki järjestetty sellaisia, että voit lukea ne Helsingin Sanomien etusivulta. Jos on, niin asiat ovat silloin kunnossa. Jos eivät ole, niin älä tee. Mä voisin niin kuin tämän saman sanoa kunkin maakuntalehden osalta, jos ehdokkaan rahoitusjärjestely ei kestä lehdessä julkisuutta, niin sitten sellaista järjestelyä ei pidä tehdä. Eli ollaan avoimia, läpinäkyviä ja rehellisiä tässäkin asiassa, niin kuin meidän puolue kaikessa muussakin on. Ei meillä ole mitään salattavaa eikä mitään
pimeätä aluetta tai harmaata aluettakaan missään, ei myöskään meidän rahoituksessa. Ja tämä laki ehdokkaan vaalirahoituksesta, joka tätä säätelee, niin se lähtee tästä samasta asiasta. Eli haluaa lisätä avoimuutta, ja mä nyt tuohon toistan sen, että me kannatetaan avoimuutta ja toimitaan kaikessa lain kirjaimen ja myös sen hengen mukaisesti. Ja toivotaan ja edellytetään, että myös meidän ehdokkaat toimii näin. Tietysti laista lähtee, mitä tässä läpi käy, niin on nopeasti tätä vaalirahoituslakia. Me ollaan nyt kampanjaajassa, se alkoi 6 kuukautta ennen vaalipäivää ja aihe loppuu 2 viikkoa vaalipäivän jälkeen. Tässä on ehkä semmoinen, mikä tuossa aiheuttaa vähän sekannusta, eli kun se vaalirahoitus lähtee kulut edellä, eli ne kampanjan kulut, mitä kullakin on, jos ne on vaikka 2000 euroa, niin sitten siitä määräytyy myös se vaalirahoitus, koska jotenkinhan se 2000 on katettava. Ja se sitten, mistä se vaalirahoitus varsinkin muodostuu, sitten on omat rahat tai saadut rahat. Tai toki voi olla sitten lainaakin, mutta saatuahan se sekin on. Mutta jollain kulut katetaan ja se on se niin sanottu vaalirahoitus. Ja ihan riippumatta silloin siitä, milloin ne rahat on tullut. Vaikka jos joku omilla, niin kuin suuri osa kuntavaalit käy omilla rahoillaan, niin nehän on voitu tienata vuosien mittaan, panna säästöön tai muuta ja sitten käyttää näihin, mutta silti sitten kerrotaan, että ne on sitten omista varoista katettu. Tai jos on saanut rahoituksen, vaikka sitten saanut 500 sen vuosi sitten kuntavaaleja varten, niin sekin on vaalirahoitusta, kun sillä katetaan vaalien kuluja. Siinä tulopäivä ei ole niin kuin olennainen, vaan ne kulujen syntymispäivä määrää niin kuin vaalikulut, ja sitten kun ne katetaan, niin sillä ei ole enää merkitystä, milloin rahoitus on hankittu. No, vaalirahoitusta on rahan lisäksi sitten kaikki palvelut tai tavarana saadut, jos ei ole tavanomaista talkootyötä tai tavanomaista ilmaispalveluja. Tässä esimerkiksi on sellainen esimerkki, taitaa olla tuolla, että jos on mainostoimistomies, joka tekee pro bono omana harrastuksena jonkun kampanjan, se on ihan ok, mutta jos se toimisto tekee, niin se on sitten saatua tukea. Että tämmöinenkin linjanveto tehty. Ja aina, että nämä on tietysti aina tapauskohtaisesti joitakin asioita joudutaan tulkitsemaan. Toi ehkä kannattaa huomata, jos joku saa paljon rahaa, niin kun siellä on se ilmoitusraja kuntavaaleissa on 800 euroa, jos saa, niin pitää ilmoittaa saaneensa tukea, niin jos sama tukesta antaa vaikka 2 × 500 euroa, niin sekin pitää ilmoittaa, että pitää ynnätä yhteen. Kerto sitten, että on saanut tonnin siellä myöhemmin ilmoitusvelvollisuutena. On tämmöinen ilmoitusvelvollisuus, kattaa siis sen yhteensä saadun tuen. Sitten joitakin rajoituksia lakimäärää kuntavaaleissa. Mä tiedän, että nämä ei juurikaan realisoidu, mutta kuitenkin totean nyt tässä kunnallisvaaleissa ei saa ottaa keneltäkään enempää kuin 3000 euroa. Jos se on vaikka paikallinen osuuskauppa sanoisi, että tässä olisi 4 tonnia, niin pitää sanoa, että voin ottaa vastaan vain 3. Ja se on nimenomaan ehdokkaan velvollisuus. Antajahan näin sillä lailla ohjaa eikä sido, mutta enempää ei saa ottaa vastaan. Mutta sitten sanotaan, että jos on sattu olemaan vaikka rikas perheyritys, joku, joka haluaa tukea, niin siellä voi antaa sitten, se yritys voi antaa 3000 euroa ja yrityksen omistaja voi antaa henkilönä 3000 euroa, sille ei ole mitään estettä. Että se on oikeushenkilökohtainen säännös tämä. Mutta nämä aika harvassa kunnassa tietysti isoja rahoja varmaan kampanjoissa liikkuu, että tuossa just tehtiin kuntavaalikysely, niin siellä suurin osa tekee 0-100 eurolla vissiin, niin kyllähän se olisi meidän vastaus niissä, ja joitakin on sitten, joilla menee useita tuhansia etukäteen arvioiden kuntavaalikampanjaan. Mut se kannattaa ehkä, kun ainakin ne on niin hyvä huomata, että ei saa vastaanottaa kunnalta, ei myöskään kunnan liikelaitoksesta ja kunnan määräysvallassa olevalla yhtiöltä ei saa ottaa tukea. Näissä varmaan jonkin verran noin historiallisesti on kaikilla ehdokkailla vähän joskus lipsuu, että kunnan määräysvallassa olevat yhtiöt, ainakin vielä jokunen vaali taaksepäin, niin tuki joitakin ehdokkaita, ja siinäkään ehdokkaat ei olisi saaneet ottaa rahaa vastaan. Sitten tämä on usein nousee isona kysymyksenä, joka minusta on
ei ole iso kysymys, tämä, että pitääkö ilmoituksessa näkyä mainoksen maksajan nimi. Sen voi sinne laittaa, se on hyvä laittaa, ja aina jos se maksaa joku muu kuin ehdokas tai ehdokkaan tukiryhmä itse, niin se pitääkin laittaa. Mutta jos maksaja on ehdokas itse tai hänen tukiryhmänsä, tukiyhdistys, niin sitä ei ole välttämätöntä erikseen mainita, koska se on lähtökohtaisesti ajatellaan, että niin se on, ellei maksajalla joku muu. Mutta voi sinne sivuun sen pistää, että maksan tämän itse. Se on minusta ollut ihan hauskoja viime vuosina jossakin lukee, että maksan tämän ilmoituksen itse. Teksti tai sitten, jos on se tukiyhdistys. Esimerkiksi mulla sitten jossain lukee, että omassa kampanjassa oli joskus, että maksaja Elon merkit ry, joka on mun tukiyhdistyksen nimi. Mutta se, että kunnan omistamilta yhteisöiltä ei saa ottaa rahaa, se on kielletty. Tuossa on vielä nyt sitten, että tuntemattomilta ei saa, ei, sanotaan nyt, jos on vaikka keräyspotta teltalla ja siihen tulee seteleitä, niin niitä ei tarvitse lähteä kyselemään, mistä on tullut. Mutta jos niin kuin ei tiedä niin kuin mistä tulee niin kuin iso summa tilille tai muuta, etkä tiedä keneltä tullut, niin sitä ei saisi ottaa lainsäädännön mukaan. Tarinahan kertoo tosi tarinan varmaan, että keskustan entinen puoluesihteeri oli palauttanut 6000 euroa, kun hänellä oli lyöty jossain tilaisuudessa kirjekuori kouraa, jossa oli 6000 euroa, ja hän ei tiennyt, mitä hän sillä teki, hän oli vienyt sen poliisilaitokselle. Siinä on toimittu kyllä niin kuin oikeasti lain mukaan tosi nuhteettomasti. Mutta ei tiennyt kukaan, Antoni ei ottanut sitten lopulta vastaan. Sen, että ehkä tässä lähinnä tuo kunnan tuki on, mikä tulee vastaan niin monessa kunnassa. Ehkä tuossa noin kertauksen omaisesti. Ja se pitää muistaa, että jos joku antaa 800 euroa tai enemmän, niin se on aina sitten myöhemmin valitun kunnanvaltuutetun tai varavaltuutetun ilmoitettava erikseen. Että se antaja tulee sitten julkiseksi ja identifioitua, oli sitten yksityishenkilö tai yhtiö tai joku muu taho. Ja tuohon on laittanut tuon ei-tilinkäyttöoikeutta ehdokkaalle, se on verotuksellisesti järkevää, että jos ei, en kyllä tiedä, että olisi tapahtunut tämmöisiä tapauksia, missä verokysymyksistä olisi ongelmia tullut, mutta ne välttääkseen niin aina helpompaa, jos ehdokkaalle itsellä ei ole tilinkäyttöoikeutta, jos on mahdollista järjestää niin, niin aina voi sanoa, että mikään rahoitus ei ole ollut henkilökohtaista rahoitusta, vaan se on ollut kampanjan rahoitusta, kun ei niitä rahoja itse käytä. Jos käyttää, niin sitten se jossain kysymyksessä, jos verottaja asiasta kiinnostuisi, niin on tietysti sitten hankala kysymys, että jos on täysin vapaasti niitä itse käyttänyt, niin verottajan näkökulmasta. Kiitos Timo. Tämä oli todella tärkeä slaidi. Eli nimenomaan ei tilinkäyttöoikeutta ja noi muut ne asiat siinä myös. Joo, siinä on mulla on tuosta verotuksesta vielä tuolla myöhemminkin, jos tässä käydään läpi, niin pari huomiota, mutta ei ole, näissä ei ole yleensä, siis en muista, että olisi tullut vastaan, mutta ainahan kannattaa niin kuin fiksusti hoitaa asiat. Erillinen kirjanpito kannattaa pitää, tietysti jos sulla on oma tukiyhdistys, jolla on oma tili, niin tavallaan sinnehän ne käy, jos kaikki pyörittää sitä kautta niin kuin pitäisi, tai mikä on niin kuin paras malli mun mielestä, niin siellähän ne on sitten niin kuin myöhemmin helposti haettavissa, ja sieltä löytyy sitten tarvittaessa vaalirahoitusilmoitusta tehdessä, niin kaikki ne tiedot. Jos sitten rahan keräyksestä. Tästä niin kuin muutaman haluan niin kuin väärän käsityksenkin hälventää. Siis rahahan saa kerätä. Että kuka hyvänsä ehdokas voi kävellä yrityksen konttoria tutulle toimitusjohtajalle sanoa, että mä oon kuntavaaleissa ehdokkaan, että voitko tukea, anna 500 tai anna 200, että onko mahdollista. Ja että siinä ei ole mitään, sitä ei säätele mikään tämän tyyppistä toimintaa, että pyytää rahaa tai sitten kavereilta pyytää jossain on sitten vaikka lentopallojoukkojen
saunaillassa kysyi, että kaverit, että mä oon ehdokkaan, että voitteko tukea, ja kaverit pistää läjään seteleitä, niin ne voi kyllä käyttää. Sitä ei säätele mikään rahankeräyslaki. Vaan rahankeräykset on silloin kyse, kun vedotaan yleisöön. Eli pannaan ilmoituslehteen, jossa on tilinumero, tai someen. Ja nyt tullaan sitten semmoiseen, että aika monella on nettisivuilla tai Facebook-sivuilla myöskin sit se oman tukiyhdistyksen tilinumero, niin se on jo sitten yleisöön vetoamista. Ja yleisö määritellään niin, että se on rajoittamaton ja määrittelemätön joukko henkilöitä. Jos se on niin kuin tietty porukka, tosiaan omaa vaikka sitten klubin porukka, jolta kysyt, niin se ei ole yleisöön vetoamista. Ja siinä on kaikki sitten mahdolliset, on se yleisön vetoaminen on määritelty myös laissa, että se on muulla tavalla ilmaistu pyyntö ja niin on tulkittu, että jo tosiaan Facebook-sivulla tai nettisivulla oleva tilinumero tai lehti-ilmoituksella tilinumero, tuekampanja tai jotain, niin se on jo sitten yleisöön vetoamista. Mutta ei tästäkään ole vastaan tullut ongelmia, mutta kilpailijat jossakin on kysynyt, että onko niin kuin lupa kerätä ok vai eikö ole. No nyt siis tietysti ehdokkaiden osalta sitten tässä on helpotus. No vielä todella, että rahankeräystilistä puhutaan laissa, niin se on tietysti vain normaali pankkitili, jolle rahat ohjautuu, että siihen ei tarvitse mitään erillistä tiliä avata. No nyt tietysti tulee helpotus tähän. Toi on niin kuin rahankeräyksen yleiset säännöt, niin kuntavaaliehdokkaat voi kerätä rahaa kuitenkin ehdokkana olevan henkilön hyväksi. Siinä on tiettyjä reunaehtoja. Ja olennaisin tässä nyt tullaan taas siihen, että ollako tukiyhdistys vai eikö olla, niin on se, että tämmöisen vaalikeräyksen voi järjestää ehdokkaan hyväksi toimiva yhdistys tai puolueyhdistys, mutta sitä ei voi järjestää tässä tarkoituksessa niin tämmöinen tukiryhmä tai ryhmittymä, vaan se pitää olla nimenomaan sitten yhdistys, joka ilman lupaa, ilman ilmoitusta voi vaaliaikana järjestää tämän vaalikeräyksen. Eli kaikille, kenellä on tukiyhdistys, voi vapaasti laittaa nyt sitten esiin sen tilinumeronsa yleisölle joka paikassa ja kertoo, että voit tukea kampanja tänne ja tänne. Tämän vaalikampanjan aikana siitä pitää aina ja jokaisen tehdä tilitys 2 kuukauden kuluessa keräyksen päättymisestä. Olit saanut rahaa tai et, niin se pitää tehdä. Ja tulit valituksi tai et, niin tämä pitää tehdä. Tällä ei ole niin kuin vaalirahoituslain kanssa tekemistä, vaan se olisi tämän rahan keräyslain kanssa tulee tämä määräys. Mutta se on sitten niin kuin vaalin jälkeen tehtävää keräystä. Ja tässä tosiaan se ainoastaan tukiyhdistys voi tässä muodossa kerätä rahaa. Mutta sitten on pienkeräys. No, tuossa on väärin, se on 3, minä olen näköjään kirjoittanut väärin, 3 luonnollisen henkilön, toi pitäisi olla 3, pahoittelen, siinä on jäänyt kirjoitusvirhe. Saa järjestää rekisteröimätön vähintään 3 luonnollisen henkilön ryhmän tämmöisen pienkeräyksen. Mutta siinä on tuosta edellisestä vaalikeräyksestä poiketen ilmoitus pitää tehdä poliisilaitokselle 5 arkipäivää ennen keräyksen aloittamista ja sieltä on saatava pienkeräysnumero poliisilaitokselta. Muilta osin tässä on samat säännöt ja samat periaatteessa lupa pitäisi saada automaattisesti, tai sen pienkeräyksen numero pitäisi saada, joka nyt voidaan luvaksi katsoa, niin automaattisesti, mutta tässä on tämmöinen ylimääräinen keikaus sitten olemassa, jos ei ole tukiyhdistys, että on vaan tukiryhmä taustalla. Mitään rahankeräystä ei voi tehdä itselleen pelkästään. Se ei ole mahdollista Suomessa, että yksittäinen henkilö keräisi itselleen vain rahaa. Se ei onnistu. Tai se voihan sen tehdä, mutta se on laitonta. Eli me emme silloin tee sitä. Sitten siitä verotuksesta pari sanaa lyhyesti. Niin kaikki nämä lahjoitukset on verovapaita. Ainut on siinä, jos joku katsoo, että tulee sun omalle tilille, ja myöhemmin joku katsoo, että et ole käyttänyt niitä vaaleihin. Tähän elinkeinotoimintaan ei mennä sen enempää tässä, jos ei siitä joku halua kysyä. No sitten jotkut lahjoittajat, kun funtsii vaikka yrityksessä, että no saako se vähentää ne verotuksen, niin ei saa. Se on sieltä viimeisen rivin tuloksi, kun on tehty, niin sen jälkeen siitä voi
sitten yrittäjä tai yritys antaa rahaa, mutta ei pääse sitä vähentämään mistään tuloksesta tai verotuksestaan. Mutta saajalle on verovapaata. Ja se johtuu siitä, puolet yhdistykset sekä ehdokkaiden tukiryhmät, valitsijayhdistykset ovat yleisyydisiä yhteisöjä, niin ei tarvitse näistä veroja maksaa. No, ei mennä tuohon liiketoimintaan, jos siitä joku erikseen sitä haluaa kysyä. No sitten tietysti ehdokkaalle suoraan, jos maksetaan vaaliavustusta, niin sehän on lahjaveroalasta. Ja sitten jos se on arvo on 4000 tai enemmän, niin sitten se on lahjaveron alainen suoritus. Ja jälleen tullaan siihen, tietysti harvoin näkee, että joku jostain 4000 saisi, mutta sitten tavallaan tuossa tullaan siihen, jos se tulisi vaikka nyt tukiyhdistyksessä 4000 tai 5000, niin se on ihan ok. Ei ole mitään veroseuraamuksia, mutta jos se tulee suoraan ehdokkaalle, niin sitten siinä on lahjaveromahdollisuus. Ja me ollaan suositeltu sitä tukiyhdistyksen perustamista, ainakin jos tietää, että on niin kuin useimmissa vaaleissa mukana, niin ilman muuta kannattaa, että yksittäisen vaalin voi miettiä. Siinä silloin sitoumukset on yhdistyksellä, laitokset verovapaita, moni asiointi on oikeasti helpompaa ja se rahankeräys onnistuu ilman lupaa. Siihen mallisäännöt löytyy tuolta, nyt on tänään tarkistin vielä tuossa päivällä, että onhan, ja nyt on mallisäännöt tuolla ehdokkaan materiaalipankissa, mutta ne on tietysti sitten mallityyppiset, joilla pärjää. Tätä pohdintaa sitten, niin haittaahan siitä tukiyhdistys, että tulee vähän yhdistysrutiineja, mutta edut oli tuossa jo melkein äsken sitten todettu, keräystoiminta on ketterämpää, verotuksesti varmempi, ehkä helpompi hallita sitten oma semmoinen erillinen kokonaisuus, ja pankkitili on saa helpommin yhdistykselle tukiryhmälle, se menee aina jonkun tiliin nykyään pankissa, se on niin kuin jonkun henkilökohtaisen tili käytännössä se tukiryhmän tilikin. Siinä on niin kuin omat, joissain tilanteissa voi tulla omat juridiset ongelmansa. Ja sitten sitä tiliotteesta, jos on tilillä ja yhdistyksellä, niin saa helposti sen kirjanpidon ja vaalirahoitusilmoituksen. Siinä oikeastaan tähän, mä voisin tähän lopettaa. Täällä mulla on sitten, on kyllä täällä vielä näitä ilmoitusvelvollisuuksista ja muista, mutta ne on sitten oikeastaan sitten vaalien jälkeen tulevia kysymyksiä ja niihin en nyt tässä meille ellei toivota. Erilaisia sivustoja, mistä sitten löytyy, menee vaalirahoitus.fi, sieltä menee, tai tämän samoille sivuille, puoluerahoitus menee sinne ja se on, kaikki on tuolla VTV:n eli Valtion tarkastusviraston sivujen alla. Siellä on linkit erilaisiin lakeihin ja tulkintoihin ja niihin lomakkeisiinkin, mitä käytetään ilmoitukseen ja muuhun. Ja pääosin ne on oikein siellä, että aina mä noitten Valtion tarkastusviraston herrojen kanssa jonkun verran näistä tulkinnoista aina kättä väännän ja 9-1 olen johdolla niissä väännöissä, kun ollaan oltu eri mieltä, mutta eihän lakikaan ole aina ihan aukoton ja tulkintoja on aina ja VTV pyrkii koko ajan tulkitsemaan niin, että he voisivat enemmän vaatia ehdokkaita ilmoittavan, mutta sieltä heidän sivuiltaan löytyy ne vaatimukset, mitä sitten siihen ilmoitukseen tarvitaan ja siellä on myös nämä kaikki vaalilait, vaalirahoituslait ja sitten rahankeräyslakikin, sillä on linkki heidän sivuilta löytyy, jos niitä haluaa tutkia. Mutta oikeastaan tiiviisti näin vähän nopeasti juosten. Palaan mielelläni mihinkä kohtaan vaan, jos halutaan, ja kommentoin kysymyksiin. Kiitoksia, Timo. Oikeastaan ehdottaisinkin nimenomaan, että otetaan seuraavaksi ihan kysymyksiä. Tässä tuli paljon hyvää asiaa, ja tehdäänkö niin, että mä moderoin, mä jaan puheenvuoroja, voitte pyytää just kättä nostamalla tai ihan jättämällä kommentin keskusteluosioon. Ja ihan ekana siellä näyttää olevan käsipystyssä Mika Liukolla. Ole hyvä, Mika. Kiitos. Kiitos, Timo. Erittäin hyvä esittely. Mä sain ihan tästä kaiken, mitä tarvikin saada. Niin, oikein hyvä. Niilolle kysymys se, että mikä on tämä koko, ketä kaikkia tässä on kutsuttuna? Tässä tilaisuudessako?
Kyllä. Tämä tilaisuus on ihan avoin kaikille kokoomuksen kuntavaaliehdokkaille ja ehdokkuudesta kiinnostuneille. Eli ihan paikalla koko... olevista on. Okei, okay. Eli ihan koko Suomen. Joo, hyvä. Kyllä vain. Ei mitään, kiitoksia Mikalle. Sitten siellä on Heikki Ketolalla. Hessulla on puheenvuoro. Ole hyvä, Hessu. Joo, kiitos vaan hyvästä esityksestä. Mua itse jäi semmoinen kysymys vähän hämäämään, mitä aina välillä kysytään, että miten tuki, jos se annetaan muuna kuin rahana? Jos mä saan vaikka paikalliselta autokauppialta matkailuauton 3 kuukaudeksi vaaleja varten käyttöön, niin onko se ihan ok? Tai kauppias tarjoaa mulle telttapaikalle koko vaalikampanjan ajaksi pullat ja kahvit. Niin onko se niinku semmoista tukea, että mä voin sitä ottaa ihan rajatta vai pitääkö se jotenkin niinku hinnoitella? Vastaa vaan suoraan, Timo. Nyt huulet liikkuu, mutta mikrofoni taitaa olla mykistettynä. Emme kuule ainakaan ääntä. Joo, näinpä olikin. Olin napauttanut väärinpäin ton. Niin, siis lähtökohtaisesti sille pitäisi laskea arvo. Siis tietysti käypä arvo on haastava varmaan määritellä jossain kohdin, että paljonko no autokäytössä vaikkapa, niin kai sille voitaisiin ajatella, että sillä on vuokra olemassa ja sitten se on siihen 3 000 asti voi ottaa vastaan sen ja sitten pitäisi ilmoittaa. Eli vaalirahoitukseen luetaan se tavarana, palveluna tai muulla vastaavalla tavalla saadut suoritukset. Tässä sitten tietysti aina ehdokkaan lopulliseen harkinta, että mikä se on. Ja, mutta käypää hintaa siinä sitten niin kuin etsittäisiin, taikka pullakahvit, että onko se sitten euro per kappale ja 3 000 asti voisi sitten ajatella, että joku ne tarjoaa. Mutta se jää sitten ehdokkaan harkintaan loppuviimeksi, tai ehdokkaan tukiryhmän. Sitten meillä on seuraavaksi tuossa Petteri Hirvonen. Ole hyvä, Petteri. Joo, iltaa kaikille. Sellainen tuli tuossa vähennysasioista mieleen, että jos Jankon Betoni haluaa maksaa auton teippauksen niin sanotusti, ja se maksaa 500, ja se tulee sitten se vaalimainos sillä, niin onko se heille vähennyskelpoista ostaa toiselta palvelun toiselta yritykseltä, ja se tulee mun vaalimainos johonkin autoon? No sitten se on nyt se, kun se siinä ehdokkaana ei onneksi tähän tarvitse ottaa ehdokkaan kantaa sinänsä, että nyt sitten jos se yritys niin tekee, niin tietenkin se on sitten sen yrityksen kirjanpitokysymys varmaankin, että tietenkin jos se katsotaan, että se on vaalitukea, niin sitä se ei ole. Mutta jos se on tietenkin ostaa jonkun työn jostakin ja siitä tulee lasku, niin mutta en mä nyt oikeastaan haluaisi ryhtyä tässä ehkä yrityksen verojuristiksi, mutta varmaan se sitten on mahdollista niinkin tehdä, mutta lähtökohtaisesti tietenkin on kysymys siitä, että se on vaalitukea, joka ei ole vähennyskelpoista, mutta varmaan sillä yrityksen asia voidaan katsoa jotenkin toisinkin, jos niin halutaan, mutta se onneksi ei ole meidän vastuulla. Että... Niin, harvoin, jos on vaikka sanotaan, Jankon betoniteippa ottaa pakettiautonsa Niemisen offset-painossa, niin tuskin siinä kuitissa lukee, että siihen on betonimyllyn kuva tullut, vaan siinä on vain auton teippaus. Se on juuri kuin sanot, mutta en voi tämän suuntaisen ohjeita antaa. Joo, kiitos. Kiitoksia Petterille. Onko muita puheenvuoroja tai heränneitä ajatuksia? Sillä aikaa, kun joku ehkä siellä miettii, niin mulla olisi tämmöinen käytännön kysymys. Tuolla vähän kyseltiin jo Facebookin käytöstä ja mitenkä markkinointi siellä toimii. Mä yhden lyhyen vastauksen kävinkin sinne jättämässä, mutta miten Timo, kun nykyään on yleistynyt nuo MobilePayn kaltaiset tämmöiset sähköiset sovellukset, joilla voi siirtää rahaa vaikka juuri yhdistyksen tukitilille, niin onko niiden kanssa jotain ongelmaa? Tarvitseeko ehdokkaan huomioida, jos haluaa perustaa MobilePayn esimerkkinä juuri tukiyhdistykselle, vai toimiiko se ihan samojen periaatteiden mukaan, mitä tässä äsken kerroit?
Joo, se ei ole muuta kuin erilainen alusta, että sinänsä ainakaan toiseksi myös lainsäätäjä ei ole huomioinut tähän mitenkään erityisesti. Se on muuten, tuolta voisi pitää ihan tämmöinen kevennyksenä katsoa tuota, kertoa tai näyttää tuosta, kun on toi. Tämä on suoraan lainsäädännöstä sitten, kun mitä pitää siihen myös vaalirahoitusilmoitukseen tehdä, niin täällä on mainonta, tietoverkot on se, mitä lainsäätäjä käyttää. Täällä ei esimerkiksi sosiaalista mediaa tunneta, lainsäätäjä ei ole vielä tämmöistä herännyt, sellainen on, mutta maailma muuttuu nopeammin aina kuin lait, se on siitä minusta niin kuin osoitus, ja niin tässäkin tässä mobiilipay-tyyppisiä ratkaisuja ei ole missään lainsäädäntöä mainittu, jolloin siihen noudatetaan sitten tätä samaa lainsäädäntöä, että ei aiheuta mun mielestä niin lisää ongelmia. Kiitoksia. Tuolla myös sitten keskusteluosissa nostetaankin, että PayPal on muun muassa yksi vaihtoehto mobiilipeille, ja näitähän moni pankki käyttää, heillä omiakin tämmöisiä nopeita rahansiirtopalveluita, niin niihin kannattaa varmasti tutustua. Sitten meillä on edelleen, taitaa olla puheenvuoro, on Mika Liukolla. Kyllä, ole hyvä Mika. No niin, terve. Timo, saako suhun ottaa yhteyttä? Niin kuin face to face tai suoraan, koska tästä tuli älyttömän hyviä juttuja mainonnasta kaiken kaikkiaan erittäin hyviä juttuja, niin voiko olla suoraan yhteydessä? Ilman muuta, mutta sen verran sanoit, mutta tavoittaa siis parhaiten sähköpostilla melkein, mutta ilman muuta, ja se on tietysti, jos on helppoja tai siis selkeitä kysymyksiä, niin se on varmaan paras tapakin saada vastauksia. Sanoisin myös, että sähköpostilla ilman muuta, ei muuta. Joo, ilman muuta voi, saa toki soittaakin, mutta vaan välillä vähän huonosti tavoitettavissa. Ja näin vaalien alla varmasti kaikkien kiireet vaan lisääntyy. Sitten vielä tuli näkymä yksi kysymys tuonne keskusteluosioon. Katsotaan, kun jahka saan auki sen täältä. Eli miten verkkosivut lasketaan menoihin, jos esimerkkinä tämä puolueen yhteistyökumppani Zoner on käytössä? Eli otettu käyttöön tammikuussa 2021, mutta maksu koko vuoden ajalta. Eli lasketaanko tammi, huhtikuu vai koko vuosi 2021? No kulut muodostuu siitä kampanja-ajalta. Ei varmaan olisi, siis nyt ole väärin ilmoittaa sitä pidemmältäkään ajalta, mutta jos saa jaksotettu sen sille pätkälle, niin se olisi sitten se oikein tapa laittaa, ja sitten myöskin sitten tietysti sitä rahoitusta sen menon kattamiseksi tarvii vähän vähemmän, että siihen ilmoitukseen. Käytännössä tietysti tarvii ihan samaan rahan joka tapauksessa maksu sen milloin maksu, mutta mä varmaan jaksottaisin sen siihen vaaliajalle sen kulun, mutta ei ole väärin varmaan tehdä toisinkaan. Nämä on just semmoisia vähän hankalia kysymyksiä jotkut näistä, mutta kyllä mä jaksottaisin sen, jos se on helposti tehtävissä, niin kuin tuossa varmaan on. Hyvä. Vieläkö on puheenvuoropyyntöjä? Nyt näyttää vähän hiljenneen. Tulkitsen, että paitsi että esitys oli tosiaan todella tyhjentävä, siinä oli paljon asiaa ja monelle varmasti jäi vaan lisää pohdittavaa ja mietittävää. Kannattaa olla rohkeasti yhteydessä, paitsi joko meille kansiolle tai suoraan juuri Timoon. Me kyllä autetaan enemmän kuin mielellämme. Parempi niin, että kysytte neuvoa ja vinkkiä, kuin että lähette sitten epävarmoille teille, että tehdään valistuneita ratkaisuja vaalirahoituksen suhteen ja ollaan juuri avoimia, niin kuin Timo tuossa sanoi. Mutta meillä rupeaa tässä, tämän hetkinen näkymä tuli vielä yksi kysymys tuolla. Yksi kysymys, tai se on itse asiassa liittyen Zoneriin. Mä lupaan vastata tuohon keskusteluosiossa tuohon huomioon. Mutta meillä rupeaa aika käymään tässä täyteen. Olkaa rohkeasti yhteydessä tosiaan. Iso kiitos Timolle tästä torstai-illan tietoiskusta. Tässä tuli paljon hyvää tietoa. Ja tosiaan me otetaan tallenne tästä tuonne kokoomus.fi-sivuille ja pystytte palaamaan vielä muistelemaan koulutuksen sisältöä, jos tarvitsette vielä lisätietoa tästä. Ei muuta kuin kiitos Timo ja mainiota torstai-illan jatkoa kaikille. Kiitos Timo. Kiitokset ja kiitos Niilo.
Erittäin tsemppi, hyvä. Tsemppi kaikille, hei, kisoissa myös.